Voisitko mitenkään tulla auttamaan tuonne saliin? Täällä on hemmetin monen kiire. Joo, sori, mä yritän askerella meidän työvuorolistaa. Siis on ihan mahdoton palapeli, kun me ollaan alimiehityksellä. Joo, muakin harmittaa, että Daniela irtisanoutu, mutta miten olisi se Nellan mutsi? Se sanoi, ettei se ehdi. No kai siltä nyt voi kysyä vielä kerran, jos se vaikka tulisi kiireavuksi tai jotain. No, ihan sama kuitenkin. Sua tarvitaan tuolla salissa ennen kuin tää paikka räjähtää. Mä voin auttaa sua niiden listojen kanssa, vaikka kun nyt selvitään tästä illasta. Sama totta. Okei. Tehdä niin. Mut sun pitää ihan oikeesti sanoa sit Lasselle suoraan, että jos ei se homma toimi. Kiitos. Hey, come on. Selvittiin. Mä alan nyt vielä innostua. Mitä? Kato, mitä traveleri? Oletko te molemmat täällä duunissa? No, näin pääs käymään. No, kumpi nappas Nellan? Tai no, niin, poliisithan sen oikeesti nappas. Kiitos, kun muistutit. Joo, sori. Mutta olette molemmat mulle silti bissen velkaa. Te pilasitte mun läksiäiset. No, voisin muuten tarjoa, mut baari meni just kiinni. Onko se peliluola vielä käynnissä? On se, mutta ei se ole toiminnassa. Mä en ole muuten vielä kertaakaan käynyt siellä. Mitä? No mitä jos olisi auki tänään? Niin kuin meidän kesken. Hakataan vähän korttia, drinkkejä. No periaatteessa mehän voitais juhlistaa sun paluuta. Vai mitä? No hitto, miksei? No niin, sitten minäkin. Mä jeesan teet vähän noiden tiskejänkaan, niin päästään nopeammin alkuun. All right. Okay.